nopeutta, taitoa, kiekollista virtuositeettia, sellaista niin kuin ennalta arvaamattomuutta, luovaa peliä, viihdyttävä ja toivottavasti myöskin voittava ja sellainen, että kotiyleisö viihtyy ja joukkue voittaa pelejä. Näin kuvailee TPS-päävalmentaja Kalle Kaskinen joulukuun puolessa välissä Turun palloseuraan palannutta viime kauden vuoden liigatulokasta Petrus Palmua. Palmu solmi viime kauden päätteeksi sopimuksen NHL-seura Vancouver Canucksin kanssa. Alku uudessa ympäristössä oli hyvä. Peli kulki harjoitusleirillä, palaute oli positiivista ja mies kunnossa. Sitten kun meni sinne, niin alkoi vähän semmoinen, no suoraan sanottuna niin kuin koiran koppi. Että tietysti valmentajan kanssa en puhunut ennen kuin menin sinne, mutta tavallaan AHL-treeninkämpi oli sitten siinä, niin oltiin niin kuin vitosketjussa ja niin kuin semmoisena ylimääräisenä heti alusta asti. Ja en tiedä minkä takia, mutta ei siinä voinut mitään muuta kuin tehdä vaan hommia hyvin ja yrittää jatkaa. Että jospa tässä nyt saisi mahdollisuuden jossain vaiheessa ja näin, mutta harmi, että siinä kävi niin sitten. AHL:n puolella ratkaisuja ei juuri selitelty. Palmo oli tilanteesta ymmällään, pettymys oli ymmärrettävästi suuri, mutta hän jatkoi työntekoa, vaikka välillä tuntuikin raskalta. Totta kai ymmärrän sekin, että se on bisnestä ja ei sille voi, mutta just siitä pyrki vaan niinku olla ammattilainen siinä vaiheessa ja niinku tehdä omaa hommansa niin hyvin kuin pystyy. Että ei siinä voi muuta miettiä, mutta kyllähän aina halusi niinku pelata ja olisi nyt halunnut sen todellisen näytön paikan sielläkin. Kyllä mulla koko ajan oli semmoinen niinku tunne itsellä niinku sisällä, että nyt, että kun saisi sen mahdollisuuden vaan, että niinku pelata. Että mulla tuntuu hyvältä reeneissä ja niinku ne pelit ja vaihdot, mitä on ollut, niin on niinku hyvä niinku tunne, että kun saisi vaan niinku oikeasti sen chanssin. Mutta sitten kun ei valmennus puhunut mitään eikä niinku sitä kauttakaan saanut kommunikoida heidän kanssaan, niin ei sitten tullut mahdollisuutta. Niin totta kai sinne, se on raskasta vaan mennä sinne hallille ja katella, kun ottaa siellä vitosketjun laajassa. Mutta totta kai se niinku oli mielenkiintoinen tilanne. Ei ole semmoista vielä ollut uralla, niin kyllä sitä jotain tietenkin jää ja tietää, että mitä se voi olla niinku pahimmillaankin. Mutta. Kunnon näyttöpaikkaa ei koskaan tullut. Silloin kuvioihin astui mukaan TPS. Palmo löysi viime kauden seuransa kanssa nopeasti yhteisen sävelen ja palasi Turkuun. Onneksi nyt pääsi pelaamaan ja niinku, mä tiedän, hyvä fiilis vaan päästä pelaamaan, että ei sen, niinku, sen kummempaa. Ja niinku, pääsee just auttaa joukkuetta ja oikeasti olemaan niinku, tunnet, että olet palanen sitä joukkuetta ja voit auttaa niinku, voittaa omaa joukkueesi. Niin se on niinku, paras tunne siinä. Siitä se oikeastaan lähti, että kun meillä on nyt historiaa ja tiedetään toinen toisimme, niin en halunnut laittaa mitään ylimääräisiä odotuksia ja paineita. Ja myöskin niin, että kokoonpano oli se, mistä hän lähti, niin oli mahdollisimman helppo palata. Että tutut pelaajat ympärillä, niin se on oikeastaan sitä, että ei aseta mitään ekstraa ja luo sellaisen turvallisen ympäristön. Ja se on nyt, en ole oikeastaan yhtään edes kysellyt häneltä, että mistä se sitten jäi kiinni. Että saatiin hyvä pari viikon startti ja nyt mennään niin kuin syvemmälle asioissa. Palmun tavoitteena on auttaa TPS-mestaruuteen. Henkilökohtaisia tavoitteitaan hän kuvailee näin. Joka vaihto on, niin kuin, että sä oot niin kuin ammattilainen, että miten sä tietyt tilanteet pelaa ja niin kuin, sä teet oikeita ratkaisuja ja sitten tietenkin voitat kaksinkamppailua. Niistä se niin kuin, mulle on niin kuin, tavoite, se, että se kokonaisuus ratkaisee. Että se, mä tiedän niitä pisteitä ja niitä ne tulee sit siinä sivussa, että jos mä pelaan hyvin, että niin kuin, tasapainosta jääkiekkoa. Ehkä se isoin. Aivan oikein, minulla lukee täällä, missä menee Petrus Palmu, ja se on kyllä aika hyvin laadittu kysymys, ja esitän sen seuraavaksi Ari Vallinille. Tarviiko toistaa vai kuulitko sen tuosta äsken? Joo, Kainalapyörällä mukaan. Turussahan se menee, joo. Viime vuonna ehkä semmoisia välähdyksiä ei ole nyt nähty vielä. Sen ymmärtää, kun on ollut tuommoinen vaikea alukausi, kun viime vuonna tuli semmoisia oikein niin spurttivälähdyksiä, semmoinen, missä niin kiinnitti oikein huomioon, että hei, who is this new kid in town? Joo. Niin ja totta kai palkittiin hänet siitä sen vuoden tulokkaana, mutta et niinku, ihan semmosia vielä tullut, mutta on mun mielestä oikealla tiellä, että nuori kaveri vastaa, että 22 vuotta täyttää tänä vuonna ja
toi mun mielestä sen, toi pelaajaprofiili, ehkä vähän jotenkin aina pikkusen pituutta voisi olla enemmän, mutta se, että Jäämerä erittäin hyvin luisteleva, just kun hän itse puhuu kaksinkamppailussa, tosi hyvä ja hyvä laukaus, ymmärtää peli, mikä on yllättävän tärkeää se jääkiekossa, niin se on vieläkin, vaikka laji on muuttunut. Edelleen, vaikka laji on muuttunut vauhdikkaampaksi, että ymmärrät tuolla, pystyt hidastamaan nopeuttamaan peliä ja löytämään paikkoja, mistä ne syöttöreijät, laukausreijät löytyy, niin hyvä kaveri kaiken kaikkiaan. Pekka Sarva saa komppaa tuohon noin. Kyllähän Palmulla useita ominaisuuksia on, jos mietitään, että mistä hyvä jääkiekko koostuu, vähän arskaa kompatakseni. No joo, reinatun näköinen tuommoinen taskuraketti tuossa noin, että silloin okei, ei pituudesta haittaa varmaan ole, mutta ei välttämättä, jos osaat oikein käyttää tuommoista vähän lyhyempääkin vartta, niin se on myös etu. Silloin vaan sun täytyy tietysti osata pelata niin, että niitä loukkaantumisia ja muita tämmöisiä ei tule, mutta hän on aika jämäkässä kunnossa ja varmasti sanotaan, että vielä kumpaa vähän ehkä kaipaisi enemmän sellaista suoraviivaisuutta ja ei tarvitse tehdä välttämättä niin kuin ihan kaikkia temppuja, vaan suoraviivasta peliä ja tulos tulee sitä kautta. Ja pakarat on graniittia, mutta päivittäinen suoritustaso ei välttämättä ole se, ettei tulisi niitä hiipumisia sellaisia, ettei katoa pariksi peliksi ja tuu sitten väläyttelemaan. Sellainen tasaisuus, olisiko se aika hyvä haku Palmulle, jos ajattelee lähiaikoja tulevaa uraa? Joo, totta kai. Ja se mä sanoisin, että mieluumminkin tätä tasaisuutta saisi semmoisen suoraviivaisemman, pikkusen helpotetun pelin kautta. Ei joka päivä tarvitse tehdä mitään erikoistemppuja ja eihän tietenkään pyrikään semmoiseen, mutta se, että monesti oli tilanne, kuka tahansa pelaaja, kuka tahansa, niin suoraviivaisuus auttaa yleensä moneen ongelmaan.